Moikka! Nimeni on Minttu Saarman ja toimin Avonilla kenttäkoordinaattorina sekä tuoteasiantuntijana. Tänään haluan esitellä teille vuoden herkullisimmat uutuuden, Avon NutraEffects Body vartalotuotesarjan, jossa kiitos Avonin erilaisten tehosiementen hyödyt on saatu vangittua ainutlaatuisella tavalla kosteuttamaan ja ravitsemaan vartalon ihoa. Mikä tekee Avon NutraBodysta niin ainutlaatuisen? Meillä on 3 syytä. Ensimmäiseksi enää sinun ei tarvitse etsiä erilaisia tuotteita eri sarjaa. NutraBody tarjoaa jokaiseen ihon tarpeeseen tuotteita, jotka kosteuttavat, ravitsevat tai uudistavat. 2. Onko sinulla herkkä iho? Ei hätää. NutraBody-tuotteet valmistetaan ilman parabeeneja, väriaineita ja ne ovat hypoallergeenisia. 3. Avon NutraBody-tuoteperheen salainen ase on NutraEffects kasvotuotteista tuttu Active Seeds-yhdiste, joka sisältää paljon erilaisia mineraaleja, vitamiineja sekä omega-3-rasvahappoja. Lisäksi tuotteista löytyvät chia-siemenöljy, mantelipuunöljy, pellavan siemenöljy sekä marulapuun siemenöljy. Todellista hemmottelua siis ihollesi. Kampanjassa 13 lanseeraamme ensimmäiset NutraBody-tuotteet ja lisää seuraa heti ensi vuonna. Kuinka sitten myydä NutraBody-tuotteita? Muista ensimmäiseksi selvittää asiakkaasi tarpeet, jotta osaat suositella juuri hänelle sopivan tuotteen. Aloita keskustelu yksinkertaisilla kysymyksillä, kuten miltä haluaisit vartalonihosi näyttävän, minkälaisista tuotekoostumuksista pidät ja millaisia ihonhoitorutiineja sinulla on päivittäin. Myynti on todella yksinkertaista. Muista Avonilta löytyvät apuvälineet. NutraEffects Body vartalotuoteoppaasta löydät tietoa kaikista tuotteista sekä tuotteiden sisältämistä raaka-aineista. Anna jokaiselle asiakkaallesi NutraBody-näyte ja muista kertoa, että olet heihin yhteydessä, jotta kuulet, miltä tuote tuntui käytössä. Muista, että kaikista tärkein myynnin tekijä olet sinä itse. Tutustu myymiisi tuotteisiin huolellisesti ja kokeile niitä myös itsellesi. Hahmottele lista niistä asiakkaista, joille aiot uutuustuotteista kertoa. Opettele kysymykset, joilla avaat keskustelun. Varustaudu aina oppaalla, näytteillä ja muulla myynnin edistämismateriaalilla. Lue materiaalien sisältö huolella läpi ja osallistu koulutuksiin. Seuraa näitä vinkkejä ja olen varma, että tulet menestymään tuotteiden myynnissä. Tervetuloa mukaan Avon NutraBody-maailmaan. Saadaksesi lisäinfoa, käy Avonin kotisivuilta löytyvällä NutraBody-sivulla, josta löydät tietoa tuotteista, niiden käytöstä sekä usein kysyttyjä kysymyksiä.